Moikka kaikille! Täällä osa Koulu 25-ryhmästä. Online-oppitunnit on nyt pidetty ja me kysyttiin teiltä ennen online-oppitunteja, että lähettäisitte meille kysymyksiä ja niitä tuli ihan hirveästi. Siis yhteensä melkein joku 2000 kysymystä ja osa tuli suomeksi ja osa tuli ruotsiksi. Ja Jonna on itse asiassa vastannut ruotsinkielisiin kysymyksiin Liisen kanssa, mutta me käydään tässä nyt Ellan ja Danielin kanssa läpi noita suomenkielisiä kysymyksiä, mitä teiltä tuli. Ja aloitetaanko vaikka sellaisesta kysymyksestä, kun saako joku muu ratsata repun kuin poliisi? Daniel. No ehdottomasti saa. Siis muun muassa opettajat saa ratsata repun, jos sille tulee perusteet, tai vanhemmat saa ratsata repun esimerkiksi. Eli monikin niin sanotusti viranomainen tai huoltaja saa ratsata sen repun, jos tulee epäilystä. Siellä on esimerkiksi jotakin laitetta tai muille ihmisille vaarallisia esineitä tai aineita. Mites sitten Ella? Mitä seurauksia voi tulla alle 15-vuotiaalle päihteiden käytöstä, jos jää kiinni poliisille? No, seurauksena tietysti päihteet otetaan poliisin haltuun ja hävitetään. Sitten lastensuojeluilmoitus seuraa, ilmoitus vanhemmille. Ainakin tällaisia asioita. Ja tietysti tämmöinen niin kuin nuoren puhutus, eli poliisi puhuttaa tämän nuoren. Kyllä. Mites Minttu, milloin koululta pitää tehdä rikosilmoitus nuoresta? Koulun henkilökunnalla on ilmoitusvelvollisuus semmoisista rikoksista, jotka on jotakin väkivaltarikoksia, eli puhutaan vaikka pahoinpitelystä tai ryöstöstä tai tämän kaltaisista rikoksista, taikka seksuaalirikoksista. Eli esimerkiksi lievä pahoinpitely ei ole tämän ilmoitusvelvollisuuden piirissä, mutta se on lastensuojeluilmoitusvelvollisuuden piirissä. Eli silloin, kun on sen kaltainen rikos, missä on kyseessä perusmuotoista pahoinpitelyä tai sitä vakavampaa, tai kyse jostakin seksuaalirikoksesta. Okei, seuraavaksi mennään vähän poliisiopiskeluun ja poliisityöhön. Kysymys Danielille, kuinka kauan pitää opiskella poliisiksi ja missä voi opiskella poliisiksi? No poliisiksi voi opiskella poliisiammattikorkeakoululla Tampereella Hervannassa ja opiskelut kestää siitä 2,5 vuodesta 3 vuoteen riippuen siitä, että milloin saa opinnäytetyön tehtyä ja miten sitten menee opiskelut niin sanotusta putkeen. Mä kysyn teiltä molemmilta. Mikä on kivointa poliisin työssä? Kumpi vastaa eka? Mun mielestä kivointa poliisin työssä on nimenomaan tämä, mitä me nytkin tehdään. Eli erilainen poliisityö ja erityisesti nuorten kanssa tehtävä poliisityö ja nuorille tehtävä poliisityö. Sanoit mun vastauksen, mutta ei. Poliisina mä haluan tehdä semmoista niinku positiivista muutosta ihmisten elämässä. Se on kivointa, kun näkee, että se oma työ on kantanut jotain hedelmää. Eli mä oon voinut auttaa jotain nuorta niinku pidemmällä aikavälillä ja hänen elämässä jotkut asiat on voinut korjaantua ja mennä parempaan suuntaan. Ja nuori on ehkä voinut saavuttaa paremman tulevaisuuden itselleen, niin se on mun mielestä siisteintä. Ja kerro toki Minttu itsekin. Mikä sun mielestä? Samaa mieltä teidän molempien kanssa. Sanon saman kuin Daniel ja saman kuin Ella, mutta sitten mä lisään vielä mukavat työkaverit. Jep. Sitten on tällainen kysymys. Tekeekö poliisi yötöitä ja miksi? Ella? Poliisi tekee yötöitä, eli kentän partiot, ne valvoo tuolla ja ne vastaa sitten niihin hälytyksiin, mitä sieltä hätäkeskuksen kautta tulee. Eli kun sä olet hätäkeskukseen, niin sieltä annetaan sitten tehtävä partiolle. Ja jos vaikka yöllä tapahtuu joku rikos tai joku asia, mihin poliisia tarvitaan, niin sitten nämä partiot menee sinne. Eli kyllä, yövuoroja tehdään. Sitten Daniel, onko poliisin pakko osata ruotsia? Ja visst, du måste prata lite svenska och du måste studera svenska om du vill bli en polis. Ja visst. Eli jos sä haluat opiskella poliisiksi ja jos sä haluat työskennellä poliisina, niin sun pitää opiskella vähintään poliisiammattikorkeakoulussa opiskeltavan ruotsin, tai mikä se on, virkamiesruotsi. Mutta ei hätää, täällä Polamkilla opetetaan hyvin ruotsia, eli sun ei tarvitse olla huolissasi siitä, jos ruotsi on ollut sulle vaikeaa vaikka peruskoulussa tai toisella asteella, niin täällä viimeistään kyllä opit. No Minttu, miten lapsi saa yhteyden poliisiin ja milloin saa olla yhteydessä poliisiin? No poliisiin saa olla yhteydessä oikeastaan mistä vaan asiasta. Jos sulla on sellainen olo, että sä tarvit apua, niin sä voit soittaa 112. Siellä 112 siellä sitten arvioidaan, onko se poliisin tehtävä vai ei. Niin aina sinne voi soittaa, jos tuntuu siltä, että pitäisikö ehkä soittaa. Niin aina voi soittaa. Siellä on aikuinen kun sit auttaa. Mutta miten lapsi saa yhteyden poliisiin, niin jos sulla on matkapuhelin, jos sulla on älykello, niin 112-sovelluksen kautta, tai sitten ihan vaan näppäilemällä siihen puhelimeen 112. Ja. Meihin somepoliiseihin voi myös olla yhteydessä siellä somessa, eli moni lapsi ja nuori saa meihin yhteyden siellä, mutta ne on enemmän niissä kiireettömissä tapauksissa. Muuten aina, jos on hätä, niin 112. Jep. Sitten täällä on tällainen kysymys, kun
Pitääkö opettajaa, ohjaajaa, vanhempaa totella? Ella? Pitää. Ehdottomasti ja aina. Just näin. Oliko teidän unelma-ammatit poliisi silloin, kun te olitte junnuja? Ei. Silloin kun mä oon ollut ihan pieni, eli siis alle kouluikäinen, niin mä oon halunnut olla prinsessa, mutta opettaja. Mullakin oli itse asiassa opettaja. Silloin kun mä olin nuori, niin mä halusin olla käsityön tai kotitalouden opettaja. Okei. Mulla oli 2. Siis ihan junnuna mä halunnut olla niinku tällainen niinku, superman tai superwoman ehkä enemmänkin. Supersankari. Supersankari on halunnut olla. Että siihen varmaan tämä poliisityö viittaa, mutta sitten myöhemmin mä halusin olla näyttelijä. Ja mä oon ehkä vähän niin kuin näyttelijä, kun mä täällä kameralle puhumassa. Nämä yhdistyi niin kuin nämä 2. Tosi paljon tuli kysymyksiä poliisin univormuista ja virkavaatteista, mutta niistä tuli 2 semmoista, mitkä oli ehkä ylitse muiden. Niin tässä ensimmäinen. Miksi poliisin vaakunassa on miekka? Daniel. Semmoisen kierrepallon heitit sieltä, mutta miekkahan on esihistoriallinen, aina semmoinen historiallinen tämmöinen niin kuin vallankäytön väline, mutta se on myös heikkojen suojelijan työkalu ja yleensäkin suojelua tämmöinen niin kuin symboloiva merkki. Joo. Ja se leijona tulee varmaan tämmöistä niin Suomi-leijona. Suomi-leijonasta yhdistettynä siinä sitten täällä löytyy miekka-leijona. Miekka-leijona. Toinen itse asiassa niihin virkavaatteihin kysytty kysymys oli, että miksi poliisin haalari on sininen? Osaatko siihen vastata? En tiedä, mutta veikkaan, että se on Suomen sininen. Mennään sillä. Suomen sininen. Mennään sillä. Okei. Seuraava kysymys. Osaatteko karate-moveja? Mä en osaa. Mutta mä vastaan tähän, että me ollaan kaikki koulutettuja siis fyysiseen voimankäyttöön. Totta. Eli painittu kyllä ollaan ihan työn puolesta. Mutta meillä on yksi henkilö tuolla kameran takana, joka osaa karate-moveja. Se on Jonna! Hei, maistuuko meille munkkikaakut tai donitsit? Totta kai maistuu. Kenelle ei maistuisi? Niin. Poliisi syö toki paljon muutakin, mutta tämä on myös aika usein kysytty kysymys, että syökö poliisi donitseja. Mutta jos on riippuu varmaan poliisista. Niin, mutta jos on pullakahvit tarjolla, niin mä luulen, että me tullaan ainakin käymään. Maistuu. Sitten tuli paljon kysymyksiä erilaisista rikoksista tai seurauksista. Oli tällainen kysymys 4-6-luokkalaisilta, että mitä seuraa, jos haukkuu toisen uskontoa. Mutta mä haluaisin ehkä laajentaa tätä kysymystä sillä, että mitä seuraa, jos haukkuu toista oikeastaan millä tavalla vaan. No mä voin vastaa. Eli haukkumalla toista voit syyllistyä esimerkiksi kunnianloukkaukseen. Ja tapahtuu se haukkuminen sitten ihan livenä, face to face tai sitten somessa. Niin pätee ihan molemmissa, eli voit syyllistyä kunnianloukkaukseen. Joo. Mutta Suomessa on tärkeää muistaa, että jokaisella on uskonnon vapaus ja uskonnon rauha ja toisen uskontoa ei saa millään tavalla mollata tai nolata tai mitään tällaista. Ja jos siihen sitten lähtee, niin silloin puhutaan myös eri rikoksista, mahdollisista eri rikoksista. Just näin. Sitten oli tällainen kysymys, että mitä seuraa, jos soittaa turhaan 112? Haluatko Daniel vastata tähän? Sitten vaan voi sanoa, että sori, väärä numero tai vahinko tai vastaavaa. Se ei ole mikään maailmanloppu, jos soittaa vahingossa hätäkeskukseen. Hätäkeskukseen soitetaankin tosi paljon vahingossa. Totta kai sitä kannattaa välttää, mutta se ei ole mikään rikos. Mutta jos soitat sinne sit pilailupuheluita, eli sitten teette vähän tämmöistä niinku kiusaa, niin silloin se ei ole ok ja siitä voi seurata esimerkiksi sakkoa. Samoin kuin jos soittaa jonkun ovikelloa, mitä täällä kysyttiin, että mitä siitä seuraa, jos pila pimpottelee, niin se on kotirauhan rikkomista ja siitäkin voi joutua sakkorangaistuksen maksamaan ja myös vahingon korvaukseen sille, kenen ovikelloa soitti. Kyllä, ja siihen itse asiassa liittyy vielä sellainen, että jos käy tuntemattomien ovikelloja pimputtelemassa, niin ei voi ikinä tietää, ketä sieltä tulee sieltä oven takaa, jos siellä onkin joku kotona. Että siinä pistää itsensä aikamoiseen vaaraan. Hei, seuraavaksi kysyttiin, että saako leikkipyssyllä leikkiä kylillä? Ja vielä tässä on tarkennus, että esimerkiksi jos se on vaaleanpunainen leikkipyssy, eli olettaen, että tämmöinen vesipyssy tai joku, mikä ei näytä oikealta aseelta. Mä voin vastata. Jos ei se näytä oikealta aseelta, niin totta kai sen kanssa voi leikkiä. Mutta jos se millään tavalla muistuttaa erehdyttävästi asetta, esimerkiksi ilmapistoolit, ilmakiväärit, niin ne ei ole julkisten paikkojen leikkikaluja. Niistä itse asiassa aika paljon soitetaankin häkeä, jos tämmöisiä näkyy ihmisillä. Ja tähän liittyen mä kysyn itse jatkokysymyksen teiltä vielä. Saako puukkoa tai teräasetta kantaa mukana julkisella paikalla? Ei. Ei saa. Minttu, täällä oli myös kysymys siitä, että saako K12 tai K16 pelejä pelata alaikäisenä ja onko se laitonta? Ei se ole laitonta, mutta siellä on ne
tai ne ikärajat säädetty ihan syystä. Eli hetkinen, eikö tämä kysymys ollut tullut kolmosluokalta? Eli sen ikäisenä niin K12 tai K16 pelit tai jopa K18 pelit, niin ne on kiellettyjä ihan syystä. Se sisältö ei kuulu teidän ikäisille. Vaikka veli pelaisi tai sisko pelaisi tai kaverit pelaisi tai sisarusten kaverit pelaisi, niin ne on sitten niiden ikäisille. Sun ikäisille on omat pelit. Ja Daniel varmaan tietää mua enemmän peliaiheesta, mutta eikö ole niin, että niitä pelialustoilta voi myös saada bännit esimerkiksi, jos käy ilmi jos käy ilmi tietysti joku tämmöinen niin kuin epäsopiva käytös, mutta myös, että sä oot vaikka siellä alaikäisenä. Joo, peleissä ja pelialustoilla voi ilmi antaa pelaajia, jotka pelaa sitä alaikäisenä, ja silloin voi tosissaan saada sille jollekin tietylle käyttäjälle bännit. Sitten seuraavaksi vähän oli tämmöisiä liikenneaiheisia kysymyksiä. Daniel, mitä tapahtuu, jos ajaa viritetyllä mopolla? No, totta kai sitä tulee rikosoikeudellinen seuraamus, mutta sen lisäksi, jos se mopo kulkee tarpeeksi kovaa, esimerkiksi 60, 70, 80, 90, niin sitä tulee sitten veroseuraamus, koska se on käytännössä moottoripyörä ja sillä on sitten maksettu nämä mopon vakuutukset ja vastaavat, eli tulee sitten moottoripyörän vakuutukset ja muut tilpehöörit siinä sitten maksettavaksi. Kilvet lähtee, lastensuojeluilmoitus, oikeastaan niin sanotusti koko paketti. Eikö voi vielä, jos ajaa viritetyllä mopolla, jos se on viritetty tarpeeksi paljon tai se kulkee liian lujaa, niin voi lähteä myös kortti? No niin, no totta kai. Sitten kortti voi lähteä, jos se, käytännössä, jos sitä on viritetty kovinkaan paljon, niin silloin lähtee kortti. Ja tähän liittyen juuri, mitä seuraamuksia voi tulla, jos ajaa poliisia pakoon nyt esimerkiksi sillä mopolla? No, kortti lähtee, kilvet lähtee, jos on viritetty, ja ajokielto, se voi olla joistakin viikosta joihinkin kuukausiin. Eli tällä hetkellä esimerkiksi, kun kevät lähenee, kesä lähenee, niin erittäin huono aika ajaa poliisia karkuun. Ja poliisiin karkuun ajaminen itse asiassa on aina törkeätä liikenneturvallisuuden vaarantamista, niin siinä on aika korkea se minimipäiväsakkomäärä, ja siitä seuraa aina esitutkinta. Eli tulee kuulustelut ja tulee sitten jonkinnäköinen tuomio, sakkotuomio tai jotain muuta. Voite vastata helppoon, että onko mopokortti pakollinen, niin mopoillessa mopokortti on pakollinen. Kyllä. Oliko teillä muuten mopot, kun te olitte junnoja? Mulla oli Soliferin skootteri. Mulla ei derbi. Mulla oli 3 mopoa. No sitten liikenneaiheista viimeinen kysymys. Mikä on lempiautomerkkisi? Daniel Ella. Aston Martin. Mä en kommentoi, kun mä vaan polkupyöräilen. Mun lemppari on Volvo. No Ella, mitä sinun pitäisi tehdä, jos joku näkee kiusaamista, mutta siihen väliin ei uskalla mennä? Eikä siinä lähellä ole ketään turvallista aikuista tai vastaavaa? Jos sä et siinä hetkessä uskalla mennä siihen väliin, eli mennä pysäyttää toimintaa, se on ymmärrettävää, mutta silloin sun tehtävä on soittaa hätäkeskukseen. Eli soita sinne 112, jos siinä tapahtuu jotain väkivaltaa tai jotain konkreettista uhkaa jollakin. Jos se kiusaaminen on jotain muunlaista, niin kerro jollekin aikuiselle, heti kun sä saat semmoisen niin turvallisen aikuisen käsissä. Se voi olla opettaja, se voi olla huoltaja, se voi olla nuorisotyöntekijä, tai tämmöisessä tapauksessa voi olla vaikka kaupan kassa, kelle sä juokset kertoo siitä tilanteesta, mitä sä näet. Mitä voi tehdä, jos joku isompi oppilas uhkailee tai kiristää minua? No, kerro ihan siis ensimmäisenä taas jollekin luotettavalle aikuiselle. Ihan sama siis, jos sulla on joku huoli tai murhe, niin aina voi kertoa jollekin luotettavalle aikuiselle. Ja etenkin jos joku kiristää sua jollakin, niin silloin varsin kerro luotettavalle aikuiselle tai sisarukselle. Tai se on oikeastaan ihan sama, että kenelle sä kerrot, kunhan sä kerrot jollekin, että sä itse jää yksinä sitä asiaa niin kuin potemaan sisälle, ja pelkäämään ja maksamaan jopa niitä, mitä se sulta ikinä kiristää. Ja muista tämmöisissä niinku kiristämistapauksissa se, että vaikka sä olisitkin velkaa sen 2 euroa sille Pertille, niin hänellä ei silti ole mitään oikeutta niinku uhata tai kiristää tai jotenkin laittomasti vaatia sulta sitä summaa. Eli sitten se asia pitää selvittää vanhempien kanssa, että kuka on kenellekin velkaa tai huoltajien tai opettajien kanssa. Mutta kellään ei ole oikeutta niinku uhata tai kiristää tai pakottaa toista tekemään jotain asiaa, mitä toinen haluaa. Just näin. Täällä oli sitten myös kysymys, että saako kiusaajalle kostaa? Ei saa, koska se kiusaaminen on alun alkaenkin, se on väärin, mutta se, että jos lähtee kostamaan, niin se vaan lisää kiusaamista. Eli se tekee sellaisen niin kuin kierteen siitä, että se ei ikinä lopu. Eli jos sä koet kiusaamista tai sä näet kiusaamista, niin me kertoo aikuiselle. Aikuiset pystyy auttamaan, aikuisten velvollisuus on auttaa.
ja saada se kiusaaminen loppumaan. Ja sitten kun se saadaan loppumaan, niin se ei toivottavasti jatku enää missään. Tähän liittyy monesti sellainen kostonkierre, että sit, no se teki mulle näin, no mene sä kostaa nyt mun puolesta tolleen, ja sitten se kostaa tälle, ja sitten se vaan niinku jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, niin ei saa kostaa. Ja muista, että jos Daniel lyö mua, niin Daniel on se pahoinpitelijä, Daniel on se tekijä ja mä oon se uhri. Mutta jos mä lyön Danieli takaisin, niin se ei teekään enää musta yhtään parempaa siinä tilanteessa, vaan se tekee musta toisen pahoinpitelijä. Ja silloin me ollaan molemmat siellä poliisin kuulusteluissa rikoksesta epäiltynä. Eli vaikka hän löysi ensin, mutta jos mä lyön takaisin, me ollaan molemmat pahoinpitelyyn epäiltyinä. Ja meitä molempia saataan sit syyttää siitä rikoksesta tai me otetaan mahdollisesti tuomio semmoisesta rikoksesta. Eli oo se fiksumpi, tee itse sit se rikosilmoitus, kerro aikuiselle. Sitten täällä oli kysymys, että voiko kiusata vaan vähän ja läpällä, Ella? Ei voi. Eikä saa. Ja muista aina, että se kiusattu osapuoli määrittelee sen, että onko se läppä. Eli mä meinaan sitä, että meitä poliiseja ei kiinnosta, jos sä sanot, että hei, se oli vitsi, että mä vaan läpältein. Mutta jos se kiusattu kokee, että tää ei ole mun mielestä hauskaa, että sä levittelet musta jotain kuvia tai jollain muulla tavalla kiusaat mua, niin silloin hän määrittelee, onko se rikos. Läppä ei oikein ole mitään rikosta. Daniel, mitä jos lyö poliisia? No poliisia ja yleensäkin virkamiehen, onko se sosiaalityöntekijä tai opettaja tai poliisi tai mitä näitä nyt ikinä onkaan, niin kaikennäköinen fyysinen väkivalta, se on hyvin vakava rikos, virkamiehen väkivaltainen vastustaminen ja siitä minimirangaistus on 4 kuukautta vankeutta. Eli kaikennäköinen lyöminen vastaava ja itse asiassa jopa väkivallalla uhkailu lasketaan tähän niin kuin rinnastetaan tähän lyömiseen, mikä tarkoittaa sitä, että jos sä sanot vaikka mulle, että mä hakkaan sut, niin siitä on vähintään häkki heilahtaa 4 kuukauden ajaksi. Ollaan puhuttu paljon hätäpuheluista, niin Minttu, miten monta kertaa vuonna 2024 soitettiin hätäkeskukseen? Kuule, aika paljon. Soitettiin nimittäin 2,7 miljoonaa kertaa. Oho, se on kyllä aika paljon. Ei riitä sormet, vaikka laski 100 kertaa. Siellä on ollut pätevillä hätäkeskuspäivystäjillä kyllä duunia. No. Siinä oli top 30 kysymystä siitä melkein 2000. Niitä oli siis ihana lukea. Kiitos, kun olette laittanut niin paljon. Ja varmaan kun syksyn oppitunnit koittaa, niin kysytään taas uudestaan teiltä kysymyksiä. Muistakaa, että meiltä voi myös somessa kysyä juttuja ja me myös järjestetään tämmöisiä niin kuin Q&A-hetkiä meidän omilla sometileillä, eli sinne voi tulla laittaa lisää kyssäreitä. Ja jos meiltä kysyy sosiaalisessa mediassa jotakin tai tarvitsee apua jossakin asiassa, niin me ei kerrota sitä eteenpäin, me ei kerrota sitä toisillemme, eikä meidän pomoille, eikä sun vanhemmille. Eli meiltä sä voit aina kysyä turvallisin mieli, ihan mitä vaan. Jep. Ja tässä meidän Koulu 25-tiimissä, niin meidät kaikki löytää somesta. Tässä on nyt meistä 3 ja Jonna on vielä mukana meidän tiimissä. Jonnakin on somessa. Kaikki ollaan Instagramissa. Sitten minä, Daniel ja Jonna, niin me ollaan vielä TikTokissa ja Ella löytyy sitten vielä Snapista. Jep. Yeah. Kiitti, kun olitte katsomassa. Nähdään. Moikka! Moro!